Nyt. Voi voi. Onpa tylsää soitella yksin metsässä. Toivonkin siis hanuristin puuhun. Hello, my dear friend. I say to you, last we met, I live in forest. Do we play today? Hanuristi puussa. I'm not actually really here. I'm inside your Sitten mind. soitetaan musiikkia metsässä. Yeah. I'm actually a fan of Marcel opera. From forest. Do we play now? Or do I sit in the tree? Soitetaan vaan hanuristi puussa. Joo. Kokeillaanko uudestaan, kun minä en kuule sinua hanuristi puussa näköjään sittenkään. En kuule yhtään mitään. Et sä kuule mua? En. Koska mä en kuule oikein sua. Tää saattaa olla pieni ongelma. Joudumme ottamaan uudestaan. Mun pitää kiivetä puussa. Mun pitää ilmeisesti vaan soittaa helvetti paljon hiljempaa ja älä sä kuuntele mua. Mä kuuntelen sitten sua. Ei kun soitat vaan kuule niluja kun pystytät, koska mä en muuten kuule sua. Auttaisiko sua, jos sä meisit tohon vähän sivummalle tai johonkin sillä, että se kitara olisi tänne päin? Ja sä kattois itse vaikka vähän niinku tänne päin. Jos sä meisit tonne